Okei, no. Okei. Ei hätää, mä pelastan kaikki. Mä luulen, että kaikki on siellä ulkoa. Friendly, last stop standing. Op 4 eliminated. Ihan hyvin kuultu. Oho. Must defend it. Enää muona. Riitsaa vasen. Oi. Ite meni. Op 4, last stop standing. Okei. Diffuser Mitä? located. Protect Unlink, mä nyt luen mitä se lukee. Unlink your PlayStation Network account. You are about to unlink your Kiitos, sä olet PlayStation meillekin. account from Ubisoft. Okei, joo, mä pistän mikin muuta. Joo, kiitos. Please not touch your only your data. Nyt pitää keskittyä. This reverence account in the future to retrieving all your data and game content. Hyvin Please mutella refer to the Ubisoft Customer Support Extra Forum. online and active. Miettää niinku laittaa mun requestia. Onko se mun joku koneen Ubisoft-sovellus? Netissä voi olla ehkä jossain siellä. Mitä? Friendly, last operator standing. On downi. Mitä? Op 4 eliminated. Koodin Ai, takia. eikö niinku saitte on vittu tuo? Diffuser located. Protect the bombs. Disable the diffuser. One friendly operator remaining. The diffuser is no longer in your possession. Down. Vittu. Oh! Op 4 eliminated. Oi hyvin! 15 seconds left. 10 seconds remaining. 5 seconds. Op 4 eliminated all friendlies. Target located. Second floor. Tuma on kyllä hoosi. One Op 4 remaining. Op 4 eliminated. Mitä? Successful. Joo. Ei. Oli tänne näin. Kaikki samasta ovesta. Saatana homo! Mä sain se tapoon. Miten vitus? Mission successful. Down, Moralla. Miten mora downaa? Op 4 last stop standing. Okei. Miten sä sait ton? Mä luulin, että mä ammuin sen. Ammuttiin tispalle. Sä ammut sen sieltä takaa. Mitä vittu? Ekaks mä heitän tästä tämmösen Bomb located sähköjutun. by Op 4. Mä heitän 2. You've been spotted. Oi! Oi! Oi!
4 has located a bomb. Taponne. You have been spotted by hostiles. Fall back. Ja sieltä. Mitä? Civilian Vitun Drago. Sai yhden. Ei, mitä Oh my lord. Siis mä en vieläkään oikeesti ymmärrä tota Miran ikkunajuttua. Miten toi toimii? Siis ihan oikeesti. Mä muistan jossain niistä Kokkelin vidis, kun mä muistan oliko se minä vai Vetelä, se oli siinä konsuleitin portais. Niin vittu, käveli vaan se ikkunankaan niitä päin, ja ne ei vittu Jep. huomannut. Mikä meni ohi? Mitä? One op 4 remaining. Ei toi voi toimii noin. Mä en ymmärrä. Miten toi on mahdollista ihan oikeesti? Ei toi nyt niin näkyvä. Se kato kun ne luulee, että se on uhka, kun ne ei edes näe asetta. Mitä vittua? Toi on tommonen ruskea laatu. Mitä? Eikö huono? Ei! Oo bandena. Ei! Mulla oli väärä ase, vittu! Saattaa kun randomin kanssa ja Op 4 has located a bomb. Plan your defense. Yrittää tuossa seinässä läpi. Näkyy. Ei vittu. 10 seconds. Oh. Sori. 5 seconds and counting. Ei sitä seinä Nykka takaa. tiili vittu. Ai mitä Bomb vittua. located by op. Kännilautainen. Ette nyt ammu mun droneen vittu. Ekana lukitsette mut tänne ja sit vielä vittu tuon drone. Oho, täältähän tulee homo. Homoja. Vitusti. Oi. Kolmeen. 360. Okei. Mitä? Oi! Onko downis? Kenties. Se on downis. Meni nostaa. Tulee hyppää yli. Vittu toi on käsi. Mitä? Mitä? Op 4, last operator standing. Vika tulee tänne pingillä. Vittu jos sä ehtisit, niin sä voisit räjäyttää ton Clay, kun The sä et bomb kuoli diffuser siihen has toi been puolesta. successfully deployed. Juoksi portaat Diffuser ylös. located. Protect the bombs and disable the Siinä diffuser. vasemmalla heti. Jyrkkä vasen. Toi on kyllä tyhmä. Mitä? Come here! I dare you! Oi. Mitä? Varo Clay! Älä mene siihen vittu. No, mä oon vaan vittu. 3. Mitä noi on? Vittu noi on tyhmiä. Mitä vittua? Kuolkaa nyt vittu! Ihan vitun oikeesti kun minkään läpi. Joo vittu moro. Oho. Veist luon. Vittu kun luodit läpäise vittu mitään! Vittu tehty jostain vitun Missä ne popparit on? Missä ne popparit? Friendly Vittu were yrittänyt ampua jotain samaa vihoa. Vittu aina saatana joku vittu perkeleen läpinäkyvä seinä. Enää se toimiskohan tää. Hei! Edi. Löysiks mä uuden? Oho. Siellä oli joku tyyppi. Ei! The diffuser is no longer in your possession. Mitä pitää? Mutta itse asiassa ihan hyvä, sieltä olisi tullut muuta Mitä? tommonen pullos. Mitä? Se tulee vaan kattoo, se on kyllä kuollut. Ei. Apana. Oho! Ei. Oi! Oho! Vittu kun karjuu, mitä vittu? Vittu!
Tulee se repaali. Ammu valmiina. Tosta hyvästä koululle. Osaan puhua tablettia bing bong. Oho. Teet aika temppui wala ching chong. Drone has located a bomb. Mistä jääkerro on ihan vitun hukas? Mitä? Mitä? Mitä toi ampu ohi noin paljon? One friendly operator remaining. Oi vittu. Op 4 last operator standing. Oo. 45 sekuntia jäljellä. Sinulla ei ole edes defuseria. Vihollinen oli viimeksi havaittu rappusilla siellä toisessa päästä, mistä pääsee alas. Ok. Nopeeta kävelyä. Oh. Vittu. 15 seconds remaining. 10 seconds remaining. Corin Brosson. La Corinne Bronson. 25 ping. Swapping mag! Vika tuolla. Nois. Tää oli kyllä niinku sinä olet sniper moment. Tätä nyt vittu naurat. En mä odottaa, en mä odottaa tollasta. Tää yläkerrassa. Henry, ei kun ei oo, se on bathroomissa, mut joku on kans siellä yläkerrassa. Op 4 last operator Okei, standing. Vika oli yläkerrassa. Katso varmaan defu. Niin rappusilla oli viimeksi. Op 4 eliminated. Okay. Ai vittu, se on tuolla. The diffuser is now secured. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Mitä paskaa, siis helvetti oikeesti. Anteeksi, mitä? Mission critical. Juu, Diffuser vittu. activated. Op 4 last stop standing. Diffuser located. Protect the bomb. Disable the diffuser. Nois, vittu nois! Oi saatana. saatana! Disable the bomb diffuser. Ei, Elite vaan juoksee sinne. Mitä vittua, miksi se vaan juoksee sinne? Ampu omaan. Kova. Ja se on siinä. Mitä? Is eliminated. Siis tossa vikas sekunnissa tapahtui niin paljon. 2 backia, vois avaa ihan läpällä. Näistä mitään tuu kumminkaan.